Friden asia ydin saattaa olla hyvin erilainen eri ihmisille. Hyvin suurelle osalle se on vain mukava tapahtuma, johon voidaan mennä, koska se antaa kuulumaan joukkoon. Tai sitten se auttaa signaloimaan sellaisten asioiden puolesta, joita pidät hyvinä. Tässä mielessä Pride on vähän samantapainen bilee kuin sanotaan vaikka Helsingin samba-karnevaalit tai Ropecon. Eli niitä on kiva pitää, mutta niitä ei voi pitää sanan täydessä mielessä hyödyllisinä. Mutta ne ovat kivoja, niissä on kiva käydä ja tässä ei tietenkään ole mitään vikaa. Mutta sitten toiset, niin kuin minä, niin ovat ehkä vähän arvokonservatiivisen kasvatustaustansakin vankeja siinä mielessä, että heille, eli minulle ja joillekin muille, Pride on tapahtuma, jossa on perinne ja sitten siinä on myös konteksti. Ja tämä konteksti ei ole pelkästään Suomen maan sisällä oleva asia. Eli me voidaan sitoa Pride siihen, että homojen oikeuksia tallataan A muualla, B on aikaisemmin tallattu. Ja Pride on eräänlainen tapa muistaa tämä menneisyys. Ja tässä mielessä todellakin joku voi ajatella, että tässä nyt ollaan sitten etäännytty siitä alusta, missä voidaan tarjota hyvinkin erikoisia Pride-tukietuotteita. Että ollaan nyt täysin etäännytty tämmöiseen vaan normaaliin vailattamiseen, ja tämä on menettänyt täysin merkityksensä tämä homo-tapahtuma, koska homoillahan on jo ne oikeudet ja kaikkea. Ja tässä näkökulmassa on tietenkin jonkin näköinen pieni pointti, mutta minä tahtoisin tosiaan muistuttaa, että me lauletaan suvivirttä ja uskonnollisia juttuja, opetetaan meille, koska perinteet. Ja suvivirsi on niin maallistunut ilmeisesti, koska me ollaan erkaannuttu siitä taustasta ilmeisesti. Mutta kuitenkin se on arvokasta muistaa ja oleellista muistaa ja ennen kaikkea sitä ei saa unohtaa ja sen takia se täytyy laulaa. Joten ehkä Prideista pitäisi tehdä velvollisuus kaikille, että kyllähän sitä nyt aina yksi pro-homolaulu mahtuu mukaan sitten vaikka kevätjuhlien lopettajaisiin. Mutta tällaisina päivinä tämä Priden merkitys tavallaan korostuu, koska Norjassa tehtiin aika paha isku. Ja tämä isku oli islamistisen toimijan tekijä. Ja tästä seurasi tietysti ymmärrettäviä kannanottoja. Esimerkiksi Jiri Keronenhan on tässä hyvin hämmentävä, koska hänellä on tosiaan mielipide niin ennen tätä Pride-tapahtumaa, kuin sitten mielipide tähän Pride-tapahtumaan tehdyn iskun jälkeen. Ja hänestä uhan alla ei pidä antaa periksi yhtään millekään yhtään mitään. Ja tämä on mun mielestä ihan kunnioitettava näkökulma, että ei jousteta. Ei jousteta sillä, että sun lippu poltetaan. Ja tavallaan se on se koko juttu. Ja on aika ikävää, että mä aloitin tämän Pride-kuukauden aika positiivisissa sävyissä. Eli mulla oli jo vähän semmoinen ajatus, että yhteiskunta olisi valmis siihen, että se on vaan tapahtuma. Etenkin nyt, kun on nämä Ukrainan muuttuneet poliittiset tilanteet ja muut. Mutta ei. Se on jotenkin pahentunut. Ja se näkyy, ja Norja on ihan tuossa vieressä, ja meidän täytyy muistaa, että me tuetaan omiamme. Ja mä voin tässä tavallaan nähdä, että homoisku, kun tapahtuu tuolla tavalla, niin sitä ei voi erottaa, että onko se PVL-läinen väkivallaisku vai onko se islamistilainen väkivallaisku. Molemmat harrastavat homoja kohtaan terroria. Ja ainut ero tavallaan on vaan siinä, että miten nämä suhtautuu ristiin toistensa tekemisiin. Mulle näyttää hyvin samalta. Tosin sillä erotuksella, että meillä tosiaan on se PVL:n poikain tekemä kaasuisku Prideen. Mutta sitten taas islamismi Suomessa on itse asiassa pysynyt aika hyvinkin kurissa, eli täällä ei ole tullut mitään kovin isoja ongelmia sen kanssa. Ja tätä on tutkittu, ja me tiedetään, mistä se johtuu. Ja se syy on karkeasti ottaen se, että me ei enimmäkseen olla niille persuja. Ainoastaan joku 4% tai 25% tai jotain sinne päin on.